Okei, voisitko vähän kertoa, kuka olet ja missä organisaatiossa työskentelet? Mä oon palveluesimies Jaana Pulkkinen ja työskentelen PH Hykyn ikääntyneiden palveluiden asumispalveluissa ja tehostetussa palvelussa siellä. Ja tämä on Lehtiöön palvelutalo, missä ollaan, ja meillä on täällä tehostettua palvelua, mitä ihmisille tarjotaan. Mitä sanoisit, mitä yritykset odottaa tällä hetkellä työntekijältä? No, varmaan vähän vaihtelee siinä, että minkä tyyppiseen tehtävään ihmistä ollaan rekrytoimassa. Onko kyseessä tämmöinen ihan päivän, 2 vai viikon vai haetaanko niin kuin vakituista työntekijää. Niin kuin tavallaan siinä niin kuin vaatimukset ja edellytykset pikkusen vaihtelee. Mutta kaiken kaikkiaan niin kyllä työnantaja hakee työstä innostunutta ja semmoista kehityshalusta ihmistä, ei vaan niin kuin itsensä kehittämisestä, mutta myös sen työyhteisön, työpaikan, työtapojen ja ehkä koko sen alan kehittämisestä innostunutta tai kiinnostunutta henkilöä. Tietenkin sellaisia henkilöitä halutaan töihin, joilla on perustaidot tai perustiedot jo valmiina, että siitä on hyvä sitten jatkaa ja aloittaa siihen itse tähän tiettyyn tehtävään perehtyminen. Ja ehkä niin paljon ei enää sitä saada, mutta haetaan kuitenkin myös sitoutuneita ihmisiä. Että paljon on tietysti sellaista nopeata keikkatyötä ja sijaisuuksia ja muuta, mutta työ ei täällä pyöri, jos ei myös saada niitä sitoutuneita pitkäaikaisempia ihmisiä, jotka haluaa sitä vastuuta myös kantaa ja huolehtia ei vaan itse siitä substanssityöstä, vaan myös sitten laajemminkin siitä omasta työyhteisöstä ja miten siellä asiat hoituu. Ja tietenkin se, että kyllä koulumenestyksellä on merkitystä, mutta että yleensä tehtäviin haetaan henkilöä kuitenkin sellaista, joka ainakin jos ei nyt ihan ensimmäisenä työpäivänä, mutta ainakin pitkän päälle, niin jollakin lailla sopeutuu työyhteisöön ja tulee siitä osa tai täydentää sitä jollakin lailla. Ja se ei ole pelkästään sen koulumenestyksen asia enää, vaan siinä haetaan niin kuin myös henkilöä, minkälainen tyyppi se on. No, mitä sitten mielestäsi, miten näiden kansainvälisten opiskelijoiden, jotka opiskelee ammattikorkeakoulussa tai sitten maahanmuuttaneiden, miten heidän olisi hyvä harjoitella tätä rekrytointitilannetta varten? Se on tietysti jokainen rekrytointitilannekin on aina vähän oma juttuunsa, koska siinä on aina niin kuin 2 ihmistä tapaa. Mutta tietysti joitakin asioita on ihan sellaisia, niin kuin, mitä vinkkinä voi antaa. Että on jo yksistään se rekrytoinnista sopiminen, mikä on monesti, totta kai nykyään voi olla sähköpostillakin, mutta aika usein vielä kuitenkin soitetaan. Sen verran suomen kielen taitoa puhelimessa puhumiseen, että tulee varmasti ymmärretyksi ja tietää, että mihin piti tulla ja moneltako. Ja se tietysti on se ensivaikutelma, minkä siinä puhelimessa jo antaa. Ja tätä ennen saattaa, ja monestikin jo on se, kun tehdään siihen tehtävään hakemus. Tietysti voi joskus ajatella, että no hei, että tämä hakemus nyt kuvastaa ihmisen kielitaitoa, ja varsinkin jos se on niin kuin vähän heikon oloinen, mutta toisaalta eihän siinä, kyllä sen hakemuksen voi vaikka tarkistuttaa kaverilla ja pyytää, että onko se niin kuin asiallisesti kirjoitettu, vaikkei se nyt ihan täydellinen olisi, mutta kun joskus saattaa olla, että siitä on vähän hankala ymmärtää, että mitä siinä lukee, mutta että vähän panostaa siihen hakemukseenkin, että tulee se käsitys siitä, että ketä tässä ollaan niin kuin sinne haastatteluun pyytämässä. Ei ole aina kauhean helppoa, että miten esimerkiksi ihmisen kielitaidosta, miten selvität, että minkälainen se on. Haastattelutilanne on aika lyhyt, niin kuin pisimmilläänkin se on aika lyhyt. Ja mitä niin kuin rekrytoija odottaa, niin hän odottaa, että se rekrytoitava niin puhuu. Kun kysytään jotakin, niin kertoo ja
selittää ja esittää. Ei niin, että onko se täydellistä suomea tai täydellistä kieltä, mutta kertoo itsestään. Se on jo aika paljon. Se kertoo myös siitä sosiaalisen tilanteen niin kuin hallinnasta. Eli uskallan puhua, uskallan kertoa, uskallan kuvailla. Ja tämä on yksi sellainen asia, missä tietysti kannattaa niin kuin sekin huomioida, että voi olla näitä kulttuurisia eroja. Että olen kuullut, että joistakin kulttuureista niin tulevilla on niin kuin jo lapsesta asti opetettu, että itseään ei saa kehua, ei saa kertoa, niin kuin, silleen, pitää olla hyvin niin kuin vaitonainen siitä, ei mitenkään tuoda esiin. Ja kuitenkin sitten siinä rekrytointitilanteessa sitä me haluamme, että joku sieltä erottuu ja tämä on se työntekijä, tämän minä haluan. Mutta tätäkin voi harjoitella, vaikka se miten oudolle tuntuisi niin ensin, että vähän mitkä ne omat vahvuudet on ja miten niitä kuvailen niin, että se toinen saa siitä selkeän käsityksen. Monesti kun siinä rekrytointitilaisuudessa katsotaan ne koulutodistuksetkin ja näin, mutta edelleen korostan sitä, että se ihminen on se tärkeämpi vielä siellä kuin että mikä se joku yksittäinen numero on. Siinä rekrytointitilaisuudessa olisi hyvä olla myös jonkunlainen käsitys siitä, että minkälainen suomalainen sopimusmaailma meillä on, miten se työsopimus tehdään, mitkä sen ehdot on, tai ainakin ne pääkohdat siinä, että milloin tavallaan, niin mihin asioihin sitoutuu, kun sitoutuu, allekirjoittaa työsopimuksen tai päättää työhön tulla. Että nämä voi olla joskus semmoisia yllättäviäkin sitten, vaikka tietysti omalta kannalta ajattelee, että kaikkihan nämä tietää, mutta ei tietenkään tiedä, koska joka työpaikassa ja jokaisessa, niin joka alallahan nämä on vielä omat ja erityisensä. Mutta kyllä ne sellaiset omat kiinnostuksen kohteetkin sen ammatin sisällä, että hei, tämä asia juuri siellä on, että tämä on se, mihin haluaisin, niin kun, että varsinkin tämän takia olen nyt tänne hakemassa ja tämä on mulle tärkeä asia. Taikka sitten se, että tämä ammatti muuten, mutta että juuri tämä kohta on mulle semmoinen, missä tulen varmaan niin kuin vähän enemmän apua tarvitsemaan. Ja tämäkään ei ole paha asia, koska työnantajalla on aika paljon mahdollisuuksia järjestää vaikka niin kuin tukikoulutusta tai ohjausta johonkin yksittäisiin asioihin, että päästään jonkun yli ja sitten saadaan se kokonaisuus käyttöön. No mitä ajattelisit, että mitä lisäarvoa tämmöinen toisesta kulttuurista tullut työntekijä tuo siihen työyhteisöön ja siihen työn tekemiseen? Niin, kyllä se varmaan se, että mitä useammasta eri kulttuurista olevia ihmisiä työyhteisössä on, niin sen vähemmän siellä on ennakkoluuloja taikka semmoisia stereotyyppisiä käsityksiä, että ihmiset on sellaisia ja tällaisia. Ja sen enemmän siellä on niitä yksilöitä eri kulttuureista, jotka voi tavallaan niin kuin sen jälkeen, kun niistä tulee meidän työntekijöitä, niin ne ei ole enää venäläisiä taikka irakilaisia taikka virolaisia, vaan ne on niin kuin lehtiojalaisia. Että siinä on se ero, että niin kuin tavallaan saadaan ne aidat siinä kaadettua aika kivasti. Ja meillä tietysti täällä, kun ikäihmisiä hoidetaan, niin voi ajatella, että vaikka jos nyt hoitajat ehkä hiukan nuorempina ihmisenä kuitenkin saattaisi niin helpommin niistä ennakkoluuloista päästä, mutta kuitenkin niin ei se sitä tarkoita, että myös ikäihminen muuttaa käsityksensä, kun siitä tulee se hänen tuttu ihminen, minun hoitaja tai minun se kaveri siinä, eikä se ole enää, se ei ole musta taikka se ei ole mitä tahansa näitä haukkumanimiä onkaan, vaan hänestä tulee se ihminen, kuka hän on. Ja se tuo sitä sellaista ihan uudenlaista näkökulmaa myös niin kuin meille kaikille siinä työskenteleville siihen muuhun yhteiskuntaan,
että ihmiset alkaakin näyttää ihan erilaiselta, kun ne ei ole enää niin kuin niitä, vaan ne on niin kuin meitä. Ja ehkä sekin on niin kuin se semmoinen ajatus siinä, että kun on monikulttuurinen työyhteisö, niin se ajatus, että työ on työtä ihan riippumatta siitä, kuka sitä tekee. Että se työ on itsessä niin kuin itseisarvo kuitenkin ja se, minkä takia täällä ollaan. Ja loppupelissä sitten se kansallisuus siinä ympärillä niin on aika pieni asia. Ja puhun paljon näistä ennakkoluuloista, mutta siellä on myös sellaisia asioita, mitä aika monista eri kulttuureista on niin kuin voinut saada kiinni. Eli esimerkiksi niin kuin, on erilaisia tai hyvin paljon niin kuin vahvempina koettuja arvoja. Ja monessa kulttuurissa esimerkiksi työ on todella suuri arvo. Mä en sano, etteikö se meillä olisi, mutta sen merkitys voi olla vielä paljon isompi joissain kulttuureissa. Ihan se, että on se työ. Ja tavallaan sen työ on niin kuin sen elämän semmoinen perusta ja sen, niin kuin, sen kautta, kun on nähnyt toisten ihmisten suhtautumisen työhön, niin on jopa omaa näkökulmaansa, omaa ajatteluaan niin kuin muuttanut. Ja sitten toinen se, että näin ikääntyneiden palveluissa, niin se, että minkälainen se ikääntyneen ihmisen arvostus voi toisessa kulttuurissa olla, niin siinä on kyllä paljon opittavaa. Se voi joskus ihan kohdistua siihen, että on niin kuin, hiukan vanhempi työtoveri. Myös hänen kunnioituksessa voi olla toisenlainen. Ja kyllä se ihan niin kuin, se tuntuu ja se niin kuin, tuntuu tosi kivalle, että niin kuin sitä joskus myös arvostetaan, että ei vaan se nuoruus ja tavallaan se semmoinen jaksaminen, vaan myös se sellainen niin kuin iän tuoma ymmärrys ja käsitys asioista, niin sitä voidaan arvostaa ihan toisin. Ja sitten mä en sano, että kaikki nämä asiat on sellaisia, mitä arvostetaan myös meillä Suomessa, mutta myös on sitten se semmoinen sen yhteisön niin kuin merkitys. Meille kaikille se on tärkeää, mutta jotenkin tuntuu, että joistakin tietyistä kulttuureista tuleville sen yhteisön merkitys on vielä suurempi. Ja se on niin arvossa pidetty ja semmoinen, että joskus jopa ehkä vähän liikaakin. Kaikkea ei niin kuin tarvitse hyväksyä, että se yhteisö pysyy siinä muutenkin. Mutta toisaalta sen niin kuin, ymmärretäänkö me aina itse arvostaa niitä työkavereita ja niitä ihmisiä, joiden kanssa sitä työtä tehdään, että miten merkittäviä he on. Ja tietenkin se, että kyllähän siihen yhteisöön, kun tulee eri kulttuurista ihminen, niin kyllähän hän tuo vähintään yhden vieraan kielen osaajan siihen yhteisöön. Voi olla, ettei sitä ehkä siinä tarvita, mutta että voi myös olla, että tarvitaankin. Tai ainakin jossakin naapurissa tai jossakin tarvitaan. Ja se osaajahan meillä sitten siellä on. Ja se on niin kuin, se aina unohtuu siinä, kun aina puhutaan, että miten hyvin joku osaa suomea, mutta että se voi olla sitten toisinpäinkin kääntyä ne asiat jossain kohti. Et kaiken kaikkiaan se semmoinen niin kuin, myös semmoinen kulttuurisen ymmärtämisen lisääminen, että muista kulttuureista on helppo saada tietoa, että on kaikkia kuvauksia ja on matkaoppaat, jos vaikka mitä, mutta on ihan toinen kuulla, minkälaista arkipäivä on vaikkapa Kiinassa tai miten ihmiset toimii siellä ja se näkemys, mikä sulla muuttuu, tai miten se niin kuin kehittyy, kun toinen kertoo, että no niin kuin meillä tehdään kotona näin, niin onkin aivan erilainen kuin se, että joku kertoo, että tässä kulttuurissa tehdään näin. Niin se semmoinen yleinen ymmärrys ja käsitys siitä, että maailma on niin kuin tämän ulkopuolella ja loppupelissä me ollaan se osa sitä. Kiitoksia oikein paljon tästä haastattelusta. Tässä tuli varmaan tosi hyviä vinkkejä meidän mentoreille. Kiitos.